hyvää päivää. Tuolla näkyy. Tuommoinen kompivalmetti oli tänään. Omia kone. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja ja kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäteksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Vanha, onks tää 838C-mallinen vai mikä se virallinen nimi oli? 90-luvulta prototyyppikone. Nisula-veljesten tekemä ilmeisesti. Väreiltänsä valametti. Tässä tapauksessa nyt on tuolla naarman koura kiinni. Siinä aikaisemmin oli nisulan koura, joka me tuossa edeltävänä päivänä kytkettiin toimimaan. Ja nyt laitettiin tuo naarman koura, että ne molemmat pelittää. Ja jotta mahdollisimman sekametelisoppa saatais, niin sähköpääkeskus on ollut Kajaanin automatiikkaa. Elikkä vähän niinku Porsche. Ei nää kaikki aina putkeen mene. Onko tää 4. vai 5. päivä tämän koneen ääressä? Mutta saatiin lopulta kaikki ongelmat ratkaistua. Kaiken näköistä siinä oli. Minun pitää nostaa hattua niille, jotka näitä koneita aikoinaan tekivät. Että saa kommenttikenttää vaikka laittaa, ketkä tässä takana on ollut ja muuta. Ison työn ovat tehneet, kun tommosta erikoista konetta ovat väsänneet. Muun muassa se Kajaani, niin sehän ohjasi käytännössä kaikkea tuossa koneessa. Niinku alkaen niinku kaasu, jarru, tämmöset näin. Ajotiedot luki sisään, rotaattoripainto. Pitää sanoa, että vähän työlästähän se oli vaihtaa, mutta kyllä minun mielestä hienon kamppeen ovat aikoinaan tehneet. Sitten siinä on ilmeisesti... Oi. Paine anturi vähän. Meinas paineanturi jäädä tuonne. Se venyy aika pitkäksi tuo paineanturin piuha. Kuinka kohan pitkä se saa olla ennen kuin se napsahtaa poikki? Tuossa se ainakin meinas tuplata ainakin pituuden se äsken. Niin mitäs kaikkea tässä nyt olikaan? Miten sitä niin monta päivää saatiin yhden koneen ääressä tuplattua? No niin, no tämä päivä ainakin meni siinä kun se Kajaani automatiikka tuli otettua pois tuosta, niin sitten tulikin outo ominaisuus, että kone ei sammunutkaan enää. Ja mä sitten kattelin, sen sammutussolenoidi oli siinä ihan normaalisti kytketty. Solenoista kun menee virta läpi, niin kone pysyy käynnissä. No syy miksi kone ei sammu, vaikka päävirtakytkimä ottaa pois, niin ainut syy oli se, tai niin kuin se ainut mahdollisuus on se, että laturi pitää edelleen. Laturista joku vuotovirta pääsee sinne solenoidille ja pitää sitä vedettynä. Et moottori ei päässyt sammumaan ja näinhän siinä kävikin. Ja sitten no minkä takia sitten yhtäkkiä tämmönen ominaisuus siihen tullut, niin sitä mä siinä selvittelin pitkään ja lopulta syy oli klassinen, niin kuin kaikissa oudoissa sähkövioissa meinaa olla, että mahdotusvika. Tällä kertaa relekytkentä rasia, jonka kautta nuo startti ja hätäseissit ja työvalot ja tämmöiset oli kytketty, niin sitä rasialla ei ollut enää mahdotusta, kun se Kajaani oli otettu pistokkeesta pois. Se oli niin kauan kuin relekytkentärasia oli nostettuna tuonne valmetin seinälle, niin kuin noissa usein on valmeteissa siellä, ne sivupaneelit ihan vaan niin kuin koukuilla roikkuu tuolla sivuikkunassa. Niin kauan kuin se kytkentärasia oli siellä seinällä, niin kone sammu. Mutta heti kun otin sen relelaatikon siitä pois tuohon lattialle ja tutkailin ja mittailin, niin kone ei enää sammunutkaan. Johtuen siitä, että sen pienen maan, minkä se tarvitsi, se sai sieltä ripustuksesta, vaikka se maala tuossa rauhassa oli, niin sen verta sai kontaktia runkoon. Että se toimi niin kauan, kun se oli ripustettuna siihen seinälle. Ja siihenkin muutama tunti tärvelty tänään. Ja sitten sen jälkeen, kun se saatiin ratkaistua, niin sitten pitkään pohdin, että missä siellä on työkierrokset, mistä ne säädetään, ja sitten jarrut. Ja kun muunivetoinen kone on, niin kyllä me halutaan niitä molempia pystyä ohjaamaan siellä fiksusti. Ja siellähän olikin tuolla apuventtiilillä niin
Monsun Tisonin penttiinin propokela, jolla ohjataan hyvin valmettityylisesti kierroksia. Niin vanhoissa valmetissa tässä, kuten vanhoissa 901-sikin, niin pieni hydraulisylinteri, joka vetää sitten syöttöpumpun vivusta kaasua. Ja sitä hydraulisylinteriä ohjataan proportionaalisti virralla. Eli siis yksinkertainen ja 180-luvun tekniikaksi, niin ei siihen aikaan monessa koneessa ollut sähköisiä kaasuja. Tässä on. No se saatiin tuota johdotettua ja sitten tuota... Sitten jarrut kesti pitkään niiden löytäminen. Sitä mä tutkin tuolla ja... Kun ei minkäänlaisia skaavioita ole olemassa ja... Yrittää nyt letkuja seurata ja piuhoja seurata ja piuhatkin on yksittäin tehty, niissä ei mitään merkintöjä, niin kyllä se aikansa otti, mutta lopulta kaikki ratkesi. Joo, tää on kyllä niinku... Näitä jos ne vielä isäntälinjalle tekis, niin voi että. Joo, niinku kuulette, se välillä käyttää kierroksia matalalla. Johtuen ihan siitä, mä naputtelin sen sinne, että nyt kun tää on muunivetoinen kone, niin me ei voida koko ajan pitää vakiokierroksia, vaan silloin kun koneella ajetaan, niin me halutaan tiputtaa ne kierrokset matalalle tyhjäkäynnille ja kaasuvivulla sitten pystyä säätämään niitä. Mutta nyt kun kone on paikallaan, niin nyt tietenkin on vakiotyökierrokset tuossa, mitä käytetään. Ja jos ei ohjaus kahvoihin koske 5 sekuntiin, niin silloin se tiputtaa tyhjäkäynnille sen kone. Eli heti kun kuljettaja koskettaa kahvoihin, se myös nostaa työkierrokset. Tai jos meillä on jo työkierrokset päällä ja kuski laittaa ajon päälle, eli eteen tai taakse suunnanvaihtimesta vaihtaa suuntaa, niin se tiputtaa kierrokset, tai se vaihtaa kierrokset kaasupolkimelle, eli käytännössä tiputtaa ne kierrokset. Ja tuo tuntui toimimaan aika hyvin. Jarru myös tietenkin toimii automaattisesti siinä, että kun jos suunnan laitetaan päälle, niin jarru nostetaan irti. Ja kun on muunnivetoista koneesta kyse, niin sehän meinaa sitten alamäkeen rynnätä. Sitä varten sillä on jarrupolin, josta pystytään jarruja vaihtamaan erikseen. Ja heti kun suunta napataan pois päältä, eli kone pysähtyy, niin sähköt lyö jarrun päälle. Niin, katsotaan nämä kaikki asetukset lävitte tästä. Kahvat. Isännälle on sopivasti laitettu napukat tuohon, että pystyy peukalolla käyttämään sekä tästä koura auki kiinni, että tuota painelemaan noita. Ja sitten tällä puolella sama juttu. Nuo on tuossa käytettävissä. Tuohon laitoin vielä nappulapaneelin lisää, josta pystyy sitten jos sen nisulan syöttävän kouran laittaa, niin siitä pystyy valitsemaan puulajit ja pituudet, esivalintapituudet. Täällä on vanhoja katkaisijoita, jossa on suunnanvalinta tossa. Tuolla on polkimet, jarrupoliin, kaasupoliin. Siitä kone toimii siitä. Niin, näillähän tässä mennään. Jos mä kosken kahvaan pikkusenkin näin, niin kone nostaa työkierrokset. Ja pitää se sen aikaa, kun kahvoja käyttää ja kun kahvoista päästään irti, niin muutama sekunti myöhemmin tiputtaa tyhjäkäynnille. Sitten jos mä tuosta laitan suunnan päälle, niin eihän täällä ketään ole koneen ympärillä. Ei. Niin. Oho, konehan lähti liikkeelle. Noniin, muunivetoinen kone, niin se pikkusen meinaa mennä liikkeelle. Nyt mä pystyn jalkapolkimella tuosta kaasua laittaa, niin kone liikkuu. Ohjaus toimii normaalisti ohjauskahvasta. Ja... Näin. Ja jos mä nyt napautan tuosta ajovaihteen pois, niin nyt se taas tyhjäkäynnillä on niin kauan, kunnes kosketaan kahvaa ja vekotin lähtee liikkumaan. Tämä toimii varsin hyvin. Liikerata kuorma. Ja... Tämä on minulle ensimmäinen kosketus tämmöiseen naarvalaiseen, mutta tämä tuntuu toimivan varsin hyvin. Katkaisu on hidas. Siellä on varmaan pumpun säädin rikki. Sieltä tosiaan tuo kourapumppu ei nosta minkäänlaisia paineita. Niin, veitsi on hiukan hidas, mutta kyllä se... Sitten kun se ongelma saadaan korjattua, niin se toimii ihan hyvin.
Meillähän pitäisi nytten tuo moniote toimia. Ei kun niinku tiltti ylös, noin. Se nyt kähtisi tuo tiltti. Nyt on tiltti ylhäällä, niin joo, moniote pihditkin aukee nytten, kun käyttää katkaisua. Ja sitten kun tiltti napotetaan alas, niin pihdit käy auki ja menee kiinni. Niissä on vähän turhan pitkä viipe, minäpä säädän sitä vähän lyhyemmäksi tosta. Tartunta-aika 1.5 sekuntia. Eikö se ole aika hyvä? Elikkä tuolta nousee tiltti pystyyn, käytetään kouraa auki, napataan puusta kiinni, katkaistaan puu, niin 1.5 sekuntia nuo käy nuo. Joo, nyt se toimii. Ja kun tiltti laittaa alas, niin vielä vähän se aikaa lyhyemmäksi. Siellä on varmaan jossain asetukset on näitä tullut laitettua kaikenlaista. Niin moneen kertaan tuli nyt muutettua kaikkea, että noin ja elikkä koura auki, tiltti pystyy, koura kiinni, katkaisu, noin ja nyt toimii hyvin. Tää on ihan kiva tää huomin kääntö, mä en niinku ihan ei uskalla kääntää tätä, kun se pelkää, että mikä täällä menee. Pitää tuolla runkolukot ja muut kokeilla. Joo. On kai siellä, juu, näyttäisi olevan lukko ihan. Kyllä se varmaan otti siitä. Hyvä. Minäpäs jätän tämän koneen tähän ja tallennetaan asetukset. Varmuuden vuoksi mä sen tuosta vielä tietokoneelle kaikki asetukset talteen. Ja että pystyy sitten paremmin auttamaan, jos tulee jotakin jälkikäteen säädettävää, niin pystyy itsekin puhelimessa neuvomaan hyvin, kun pystyy koneelta näkemään kaikki, mitä tonne järjestelmään on naputeltu. Ettei se ole pelkästään ulkomuistin varassa. Joo, nyt oli vähän tämmönen lyhyempi video. Mitä pidempi asennusreissu, niin sitä lyhyemmät videot. Riittävän monta päivää tullut ährättyä ja etittyä piuhoja, niin ei siinä oikein jaksa kuvailla samaan aikaan. Mutta ulkoapäin todella hieno kone, eikö ookin? Kyllä näitä on joitakin on kentällä vielä, näitäkin liikkuu, mutta ei näitä kyllä montaa ole. Että soisin, että olisi enemmänkin. Näihin puheisiin seuraavaan kertaan. Moro!